Solapotti varoon. Nokkohommia osa 2. Käytiin hakemassa 5 kappaletta lisää. Tässä olikin melkein käytännössä nyt sitten 2 päivän aikana, niin kaikki Prisman nokot, mitä löytyi. 1 taisi jäädä hyllyyn, mikä jää kokeilematta, mutta lähestulkoon kaikki, mitä sieltä löytyi. City Marketissa oli paljon isompi valikoilla, mun mielestä ainakin. Mutta joo, löydettiin suurin osa nyt, mitä oli toivottukin. Siellä ainakin toivottiin, mikä tää nyt on, Ramonadia. Joku toivo kolan makusta. Ja ainakin Peto, ellei joku muukin, niin toivo tätä perubaa. Eli tää on, joo, no katsotaan kohta. Ainoa mitä ei löytynyt näistä toiveista oli tää Bearade, mikään se nyt oli joku päärynän makunen hässäkkä. Mutta noin 3 nyt ainakin löytyi, päästään maistamaan. Ja sitten otettiin siihen lisäksi vielä San Citro Satsuma Lime Summer Edition. Tälleen kun on 4 metriä lunta, niin oikein jees. Ja Melon Blast. Ja ei mitään, lähdetään tiputtaa. Jätetään noi NS-suosikin tonne loppuun. Katsellaan ne sitten, maistetaan nää ensin tässä ja nyt on hyvä, kun tämä tehdään tälleen peräkkäisiin päivinä, niin mulla on suurin piirtein jonkunnäköinen näkemys ja hajuaisti niistä, mitä eilen maisteltiin, niin pystyy vähän niihin nyt vertaamaan. No, tämä nyt tuoksuu sille, mille olettaa saattaa, eli tämä on vähän semmoinen lemon lime tyylinen limsaratkaisu, luultavasti. Veikkaan, että on aika ällöttävän makuinen, koska taas mennään näille sokerittomille jutuille, niin katsotaan, oliko näissä mitään. Nämä on sama juttu, kofeiiniin 180 ja bla bla bla. Tämä oli siis Satsuma ja Lime. Ei. Pakko ottaa vähän lisää? Ei. Hyi vittu, mikä antees. Vessan raikastin kautta kusi maku, mikä tässä on. Siis tää on ihan kuin työtäs päänsä johkuu urinaaliin. Vai mikä se on nimeltään. Kuitenkin se, mikä ukot käy kusella. Hyi helvetti. Ei vittu, siis ihan oikeesti. Hyi, eihän tätä pysty juomaan. Siis nyt löytyy niin pahan makunen. Siis, jos en tietäisi kuinka pahalle nämä nokot maistuu, niin jopa epäilisi, että tämä on niin kuin mennyt pilalle. Ei tätä pysty vetämään. Ei saatana, menköhän sinne. Sinne niin. Hyi hitto, siis aivan järkyttävä. Hyi helvetti, siis niin kuselle maistuu. Anteeksi taas kielenkäyttöni, mutta fakta on se, että toi maistuu aivan siis järkyttävälle. Hyi, menee perseeseen 0-5. En koske tohon törkkiin enää toista kertaa. Siis eikö ne kun ne tekee noita, niin eikö ne oikeasti itse maista noita? Jeesuksen äiti ja sen kannut sentään. Eihän niinku, ei hitto. Toivotaan nyt, että täältä löytyy vähän parempaa. Tätä minä vähän ihmettelin jo eilenkin, kun näissä on ihan selkeästi on tällaisia, niin kuin, onko nämä sitten jotain, että ne on tullut aina silleen ryhmissä, että on niin kuin, tavallaan se joku juttu. Että niin kuin tässäkin on tämä BCAA, mitä ihmettä sekin tarkoittaa. Muutamissa tölkeissä on tämä sama. En tiedä, enkä toisaalta välitäkään. Maistetaan. Melon Blast. Tuoksu erittäin miellyttävä. Todella miellyttävä tuoksu. Joku niistä eilisistä tuoksu vähän samanlaiselle. Siellä oli sellainen melonin tuoksu. Tää hunajameloni, mikä tässä, joo, aika selkeä itse asiassa. Täytyy sanoa hienosta, että haatu kyllä hunajamelonin tuoksu tuohon. Toivottavasti nyt olisi makukin kohdallaan. No joo.
No onhan tää nyt 100 000 kertaa miellyttävämpi kuin toi satanan kusiharja. Siis ihan kivan makune itse asiassa. Täältähän löytyy ihan niinku jopa ihan kivan makunen kaveri. En mä nyt sano näistä mistään, että nam tosi hyvää, mut niinku kyllä mä voisin tätä tölkin siellä täällä ehkä jopa juodakin, ja se on kyllä aika paljon multa sanottu. Nice! Toi saa kyllä peukun ihan ehdottomasti. No niin, katsotaan nää katsojien suosikit sitten, ja elkää nyt sitten vihastuko minulle, jos minä en tykkää näistä. Rehellisesti arvostellaan. Eli kolan makuinen nokko, fokus. Ainakin eilen nämä fokukset oli ihan hirveitä. Siinä oli 2 fokusta eilen, ja ne oli molemmat tosi pahoja. Katsotaan kuinka käy. No tuoksuu kolalle. Valitettavasti tuoksuu vähän sellaiselle halpis dieettikolalle jollekin ajalla. Mutta kyllä siinä selkeä kolan tuoksu on. Nyt mä en vertaa tätä muihin Coca-Coliin, mä vertaan tähän, nyt eletään nokkomaailmassa, niin verrataan tätä muihin nokkoihin. Ja pakko sanoa, että ensi tuoksu ja maku on aika hyvä itse asiassa. Tässä on tietyllä tavalla, tässä on sitä semmoista. Tämä on vähän niin kuin laittaa silmät kiinni, niin ostaa sitä 60 sentin Coca-Colaa diettiversiona, niin tässä on sellainen pien häivähdys, mutta silti mä sanoisin, että on parempaa jopa. Tässä ei kauhean vahvasti tuu se kaiken sen tekopaskan maku. Joo, on hyvä, on hyvä, täytyy sanoa, että on hyvä. Yllättävää, yllättävää. No sitten nokko, tämäkin on näköjään fokus. Ja tämä on nyt tämä Ramonade, mitä siellä 1 ellei 2 toivonut. Mitä tämä nyt on sitten? Maltaa, ken tietää. Oi, oi, kun on tuttu tuoksu. Oi, voi, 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 voi. Mikä tämä on? Mikä tämä on? Tule päähäni. Ai että mua ärsyttää, kun on joku tuttu tuoksu ja sitten ei saa kiinni, että mikä se on. Mikä ihme tuoksuu tällaiselle? Keksinpäs. Nämä nauhakarkit, niin mitähän ne on nimeltään? Ne semmoiset, mitä on vihreitä ja semmoisia ton paksuisia semmoisia nauhajuttuja, missä olisi jokeria päällä ja en olisi uskonut, että löydän tämän hajun perusteella, mutta kyllä, kyllä, se on just se. No, tämä antaisi ehkä olettaa tämä tuoksu siinä kohtaa sitten, että tässä olisi ehkä pientä kirpsakkuutta. Tämä ei olisi liian makia. Tämä on lumoava tämä tuoksu. Tosi hyvä. Makukin on jotain sinne suuntaan menevää. Tämäkin ihan jees. Joo. Ei tääkään siis, ei se huonolta maistu. Siis, nyt täytyy melkein, jos eilisiin verrataan, eipä verratakaan vielä. Käydäänpäs läpi nää ensin loppuun asti. Vertaillaan sitten sen jälkeen. Beruba, strawberry ja rhubarb. Eli tämä nyt oli ainakin se peto tätä suositteli, että tämä olisi hyvä. Se taisi tosi suositella kyllä totakin, mutta katsotaan. Ja miksi mä jauhan nyt siitä pedosta koko ajan, niin on siis se, että mulla jäi siinä eilisessä videossa, kun sönkötin, niin vähän sanomattakin. Eli siis peto, limusiinipeto, ystäväni, niin
ehdotti mulle tätä ja sanoi, että tee tämä juttu, niin sen takia tämä siis ollaan tehtykin. No niin, turvat kiinni. Tämä ei oikein tuoksu hirveästi millekään. Mie tykkään kyllä tosta rhubarbista. Mie en eilen, kun mietin tuossa Vädärille selottaa, mikä helvetti se rhubarb. Mä en saanut sit suomen kielestä nimeä päähän ja nytkin mä yritän vedyttää, koska mä yritän miettiä, mikä sen suomen kielin nimi on. Siis se on toi... Mikä se nyt on? Miten ei voi niinku saada päähän sitä? Siitä tehdään kaikkia leivoksia, hässäköitä. Ei vaan saa, kohta mie sen saa. Mauton. Hajuton ja mauton. Tässä ei ole niinku mitään sellaista pahanmakusta hommaa, mutta... Mutta ei tämä kyllä oikein millekään maistu. Tämä on vähän niin kuin... Tämä on vähän niin kuin teet tota lantaraat mehuun vedellä ja pikkusen on niille, että on mehusta jäänyt pohjat sinne, että et saa sitä ihan tarpeeksi laitettua, että se jää vähän laimeeksi. Tämä on vähän sitä. Tämä on kyllä pettymys mun mielestä. Siis tämä ei ole mikään niin kuin silleen, että oksennus yök, myök, mutta niin kuin, eihän tämä maistu millekään. Ja mikä ton nimi nyt on? Rhubarb, eli sehän on tämä siis tämä... Voi Kristuksen helvetti, mikä se nyt on? Laitetaan tosta katki, niin mä kohta... Mikä se oli mädäri se eilen? Mitä se jauhoi sitä rhubarbia? Rabarberi. No niin, eli tämähän on siis, mautaan, tämähän on siis strawberry ja rhubarb, eli mansikka ja rabarberi. No niin, just se muistinto tästä. Niin tämä oli siis vähän mauton. Tota noin. Joo, toi saa jäädä, sitä ei edes arvostella. Tämä menee, mä lähden siitä nyt liikkeelle, että tämä... Rabarberihässäkkä menee mun mielestä niiden eilisten hyvien kanssa samalle tasolle. Siellä oli 3.8 ja 4 oli ne eiliset hyvät. Niin menkö tää siihen johkuu 3.8. Ihan juotavaa, mutta hajutonta ja mautonta. Mut nää kaikki kolme, niin pakko sanoa, että nää voittaa kaikki eiliset nokot mun mielestä ihan ylivoimaisesti. Ja lähdetään tosta vielä maistamaan Melon Blasti. Tässä on tosi hyvin saatu toi hunajameloni tuoksu. Ja tää makukin on tosi miellyttävä. En olisi ikinä uskonut, että sanon, mutta tää on jopa niin hyvä, että mä voisin kuvitella jossain mielenhäiriöä tilassa hirvees vittu kanunas. Herää jostain ojasta tai muuta, niin käydä tämmöisen ostaa. Mun on pakko antaa tälle nokkomaailmassa 4.8/5. Sitten oli tää kola. Tää tuoksuu kolalle. Tää maistuu kolalle. Mua vähän oksettaa toi... Mä en voi sille henkilökohtaisesti mitään. Mun mielestä kola varsinkin on semmoinen juoma, että jos siihen ei käy taitoa sokeria, niin se vaan on aika paskaa. Mutta ehkä sokerittomassa kolamaailmassa kautta nokkomaailmassa, niin ei toi niinku paha olla. Toi on paljon parempi kuin mä odotin tuolta. Niin kyllä toi sellainen 4.2/5 on. Ja sit oli vielä tää Ramonade. Tässä oli uskomattoman hieno tuoksu. Ja on vieläkin ne ja tämä makukin on kiva. Tässä on mukavan kirpsakka, semmoinen hyvä karkkinen, mutta ei niinku makea.
Tämä on kyllä ehkä voittaja. Mun on kyllä pakko sanoa, että tämä on voittaja. Kai mulle on varmaan nokkomaailmassa tälle annettava siitä 5/5. Mutta kyllä nämä kaksi oli ehdottomia voittajia ja toi tuli sitten kolmanneksi. Ja sitten eilisiä siinä oli Juicy Fuckery ja tämä. Ja sitten loput olikin sitten ihan sontaa. Hieno homma. Nyt saa nokot riittää. Ja palataan taas. Heippa!